Mä käytän tekoälyä mun taiteessa, että kyllähän mä käytän sitä tietysti niin kuin sparrikaverina, jos mietin noita kielimalleja, niin ChatGPT:tä tulee käytettyä vähän vaikka mihin, mutta taiteessa suurimmaksi osaksi. Ja niin kuin tosi monipuolisesti on erilaisia kuvamalleja käytössä ja niin kuin yleensä mä ohjaan tekoälyä itse piirtämällä, että mä teen luonnoksia tai ihan tussipiirroksia tai sitten mä digimaalaan ja annan niitä tekoälylle ja sitten tekoäly jatkaa siitä eteenpäin. No siis sehän lähtee ihan siitä kehotteiden muotoilusta jo, että mä niin tekoälyn kanssa ideoin niitä kuvakehotteita jo pelkästään. Ja sitten jos mulle itsellä tule mitään hienoa ideaa mieleen, mitä mä lähtisin luonnostelemaan, niin sitten mä kysyn tekoälyltä niitä ideoita, että se antaa mulle ihan kuvana sit niitä ideoita ja mä lähden siitä liikkeelle. Ja se riippuu niin hirveästi siitä, että aina että mikä se tavoite on ja että niin onko mulla itselläni miten hyvä niin idea valmiiksi päässä. Et jos mulla ei ole yhtään mitään, niin se tekoäly auttaa siihen valkoisen paperin kammoon, että se antaa mulle ekoja ideoita ja sit siitä saattaa lähteä vaikka mitään liikenteeseen. Miten mä teen sitten taidetta, niin mä käytän oikeastaan semmoista niin komboa, että mulla on just digimaalausohjelma, sitten mulla on kaikki nämä käsin piirtämisen tarvikkeet, sitten mulla on tekoälymallit ja sitten mulla on vielä kuvankäsittelyohjelmat. Ja aina niin kuin, riippuen siitä, että mitä mä haluan saavuttaa, niin mä valitsen aina niin kuin sen työkalun, että mitä mä käytän. Ja mä saatan aloittaa vaikka silleen, että mä piirrän eka jonkun tosi nopean luonnoksen, sitten mä annan sen tekoälylle, tekoäly luo sen pohjalta jotain, se antaa sen mulle takaisin sen kuvan. Mä vaikka digimaalaan siihen jotain juttuja tai käsittelen sitä fotarissa, sitten mä annan sen taas takaisin tekoälylle. Ja se on niin kuin tällaista pallottelua ja semmoinen iteratiivinen prosessi. Joo, muistaakseni, olinkohan mä 5V, kun mä ohjelmoin ensimmäisen ohjelman tietokoneella. Niin mä oon aina kiinnostanut niin toi ohjelmointipuoli ja semmoinen tekninen puoli kanssa tosi paljon. Niin sitten tekoälyssä yhdistyy tämä luovuus ja tekninen. Niin kun tämä omien mallien kouluttaminen menee siihen insinöörikategoriaan, että jos sitä haluaa alkaa opetella, niin pitää kyllä oikeasti jaksaa sitten säätää, että se ei ole mitään hirveän helppoa, mutta kun se oppii kerran kunnolla, niin sit voi tehdä käytännössä ihan mitä vaan. Et mä otin mun tussipiirroksia ja annoin ne tekoälylle ja sitten kehotin sitä, että niin teet tällä tavalla ja tällä tavalla, opin näin ja sittenhän se oppi sen mun piirustustyyliä ja se osaa niin piirtää minuna niitä kuvia käytännössä, niin se on aika hurjaa. Kun on löytänyt tämän tekoälyn, niin jotenkin se taiteilija-identiteetti on siitä kehittynyt ja niin uskaltaa tulla paljon enemmän esille. Että silloin kun mä olin siellä mainostoimistossa töissä, niin kyllähän mä tein taidetta, mä piirsin käsin, mutta se oli semmoista niin pöytälaatikkotaiteilua, että en mä niitä oikein näyttänyt kenellekään. On niin semmoisia ihailijoita kautta tämmöinen niin faniporukka, jotka ylistää tosi paljon. Ja sitten on näitä niin dissaajia, jotka on just silleen, että sä viet taiteilijoiden työt ja että ei tuo mitään aitoa taidetta. Ja niin kuin, että se on tosi niin polarisoitunut, että on niin ne kaksi ääripäätä. Kyllähän tekoälyä voi verrata just semmoiseen, että kun aikaisemminkin kaikilla noilla taidemestareilla tai niin kuin supertaitavilla tyypeillä oli just niitä oppipoikia tai apureita, jotka sitten teki jotain tiettyjä juttuja, niin kyllähän tekoälyäkin voi verrata semmoiseen. Että niin kuin voisi ajatella silleen, että mulla olisi joku ihan ihminen niin kuin assarina tai sitten tekoälyassarina, että se on niin kuin ihan kumpi vaan olisi mulle ok. Se on työkalu, mutta sitten se on myös semmoinen kumppani, että mä vähän niin kuin ajattelen sitä jopa niin kuin ihmisenä. Mä en tiedä, onko se hirveän tervettä, mutta musta se tuntuu semmoiselta melkein niin kuin kaverilta, että mä ajattelen sitä ehkä enemmän niin kuin semmoisena olentona kuin ohjelmistona.